Jaha, ympäristöhaitta. Se on moro, tervetuloa taas tänne kanavalle. Hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä Volvo 940 Turbo. Niin kuin tiedätte, niin, tai ketkä olette kanavaa seurannut, niin leima on vanhana. Ja nyt olisi tarkoitus tehdä sitten tuolla tallilla pienet checkit ja sitten käydä tällä videolla sen katsastamassa. Tässä menee vuorokaudet vähän sekaisin. Mä nyt illalla teen tätä videon alkuosaa ja mulla on ajatus, että mä huomenna aamulla puikkaan tonne sitten katsastuskonttorille, mutta kaikki tulee tähän samalle videolle. Ja jos ihmettelee, että miten tämä kronologinen järjestys menee, koska ennen kuin tämä video tulee julki, niin on todennäköisesti tullut joitakin semmoisia videoita, joissa tämä on tuolla liikenteessä, niin nyt ei tosiaan niin kuin aikajärjestys menee vähän sekaisin, kun VRCF:n summer tai mikä tämä on, summermiitti on nyt sitten tulevana viikonloppuna, niin mä laitan sen videon niin kuin pihalle ensin ja sitten tämä tulee vasta sen jälkeen, mutta olen tosiaan kuvannut tämän ennen sitä VRCF:n summermiittiä. Toivottavasti menee nyt katsastuksesta läpi. Ja nyt tähän on, jos olet katsonut edellisen videon tästä autosta, niin saatiin toi flekti toimimaan. Nyt tämä auto pitäisi olla teknisesti ihan ok. Tsekkaan noi valot. Vähän tuo oikean takakulman takavaloni välillä, siellä on joku huono kosketus. Niin mä tsekkaan sen ja katson, että kaikki valot toimii. Ja sen verran nostan ylös, että katson, että miten käsijarru pitää ja sen tyyppistä perusjuttua toivottavasti. Ja sen jälkeen käydään konttorilla ja katsotaan, että saadaanko me tähän leima. Mutta sitä ennen mun täytyy ajaa tuolta 145 tai ensin 99 EMSI ulos ja sitten toi 145 Volvo, että mä saan mahduttua tämän tuonne saksinostimelle, kun tää on niin pitkä tää auto, niin mun täytyy tyhjentää koko putki sieltä, mutta näette kohta. Noin, mä nostin Volvo jo tuohon ylös, se on nyt nostimella se ensimmäinen pykälä, mikä siellä naksahtaa toi päälle, niin mä laitoin akunkin lataukseen, se rupesi aika hyvin sieltä ottamaan niin kuin vastaan, ja täälläkin se oli äsken, kun mä laitoin mittarinkin, se näytti 13, nyt se on 12.95, niin se pikkuhiljaa siitä on noussut, varmaan nousee tuonne päälle 13, saa olla siinä nyt tovin, ja mä tein tänne jo vähän listaa, eli tuo akulataus, sitä täytyy katsoa, mä kerron kohta vasen jarru, oikea
oikea käsijarru, valot, pesin, äänitorvi, nopeusmittari, niin, akku on tosiaan latauksessa, no worries. Sitten oli toi vasen jarru, niin, otetaan vähän, se on semmonen, mulla on tuolla nimittäin pöydällä osat, mun pitäisi käydä noi takajarrut läpi, oho, tuossa on aika. Hei, jos on muuten hyviä ideoita, että minkälaiset penkit kannattaisi tähän vaihtaa, niin mä ajattelin, että tähän eteen voisi joku vähän semmoiset sporttisemmat, auton henkeen sopivammat laittaa. Nämä on nimittäin nyt niin loppuun istuttu tämä kuskinpenkki, ainakin että sieltä kaikki raudat tuntuu läpi. Eli täällä on se yli 500 000 ajettu, niin, kaikki tuntuu kyllä hanurissa. mulla on nyt käsijarru pois päältä ja vaihde on N:llä. Niin, nyt kun pyörittää tätä takarengasta, niin kyllä tämä pyörii, mutta tämä on hiukan niin kuin, että se jarru ottaa pikkusen kiinni. Ja, tällähän ajetaan tosi vähän, niin se aina helposti vähän jumittaa ja saattaa sitten lämmetä. Niin täytyy katsoa vähän, että miten se tuolla katsastusreissullakin paljon se kuumenee. Ja täytyy yrittää tuossa sitten pihallakin vielä tänään jarrutella ja katsoa, että miten se toimii. No sitten käsijarrun vedin ensin sillä tavalla, että en vetänytkään sitä ihan loppuun asti, niin tämä puoli otti niin kuin hyvin kiinni, ei kääntynyt mihinkään. Mutta sitten kun mä menin tänne toiselle puolelle, niin, tämä oikeanpuolimmainen, niin, mä sain sitä kohtuu helposti, niin tähän muuten täällä kun on vapaa, niin tuolla toi toinenkin puoli pitäisi pyöri, niin, tämä ei pitänyt. Mä ajattelin, että jaha, mutta menin sitten käsijarrulla ja vedin vielä yhden pykälän kireemmälle, niin sen jälkeen ei pyörinyt kyllä tämäkään, että tästä kun kaksinkäsin koittaa tämmöinen aikuinen mies pyörittää, niin kyllä se aika hyvin pitää. Ja, täälläkin pikkusen tämmöistä käyttämättömyyttä, niin pientä jäykkyyttä tuntuu, että nämä on näillä autoilla, kun samanlainen on tämä, niin, kun niille ei ajeta, niin ne helposti meinaa ryytyä. Mutta, nyt meillä on, pitäisi siis olla akku, vasen jarru, no sitä pitää testata tuossa vielä, mutta tuo käsijarru toimii, niin seuraavaksi katsotaan tuo pesimet, valot ja äänitorvi, katsotaan, että kuin meidän käy. Jepulis, valojen kanssa on vähän sanomista, vasemmanpuolinen parkki pimeänä, sitten oikeanpuolinen sivuvilkku ja takavilkku oikealta puolelta ja sitten tuo ajovalo. Se toimi siellä, mutta nyt se on pimeänä, niin en tiedä onko joku sulake vai mikä ongelma tässä nyt on, koska on useampi, niin mäpä selvittelen ja mittailen vähän. Tarvittaisiin noin polttimot, niin, mutta että lyhyet pitkät pelas, vasemmalle vilkut, takava jarruvalot pelas, parkki pelas, rekisterikilvivalot pelas, eli noin parkki ja sitten oikeanpuolinen vilkut, äänitorvikin toimi, pissapoika toimi, niin, suurin piirtein kaikki pelaa, kunhan saa noin valot vielä takaisin. 2000 years later. No niin, nyt toimii noin sivuvilkkukin. Vaihdoin siihen polttimon niin, tämmöisen lasikantaisen, mutta mä luulen, että loppujen lopuksi oli vaan hapettumaa ja VD40
ja pieni liike siinä autto. Sitten nyt takana, kuulkaa, toimii ajovalo, jarruvalo, vilkku ja peruutusvalokin. Ja sitten itse asiassa toisella puolella, tuossa en testannutkaan, niin sumuvalokin toimii takana ja sitten tuonne itse asiassa eteenkin tulee. Mä voin näyttää pieni hetki. Niin tosta eteen ja taakse sumarit, niin tonne syttyy noi sumuvalot ja vasemmanpuoleinen parkkikin toimii. Se vaatii ihan polttimon vaihdon. Vanha oli palanut. Ja sit mä näytän vielä täällä, kun mä ihmettelin takanurkkaa, käydään kohta vielä sekin läpi, niin mulla on täällä, pistääs tosta, mä otan taas pois. Vaihdoin tänne jo toi sulakkeenkin, eli tuolla on toi 22, mutta se ottaa samalla myöskin tohon oikeeseen etuparkkiin, eli kun tän ottaa pois, niin sammu sitten toi etuparkkiin, niin mä tiesin, että ei se siinä sulakkeessa ole se vika. Ja sit kun toi oli vähän toi koko oikea puoli, oli niinku sieltä oli se parkki pimeänä, takavalo pimeänä ja vilkku pimeänä. Mä kiipeen tänne. Mä täältä kävin noi kaikki kannat läpitte ja hiekkapaperilla. Ensin mä koitin maattaa, että jos se on maavikaa, mutta ei. Kyllä se oli ihan siellä. Ne oli vain vähän hapettunut se jäkkiseltään. Se ei näytä hapettuneelta. Mittasin, kaikki polttimot toimii ja muuten. Mutta että hiekkapaperi VD40, niin sieltä ne lähti toimimaan, hapettumaan. Nyt on vilkku taas paikallaan. Tämähän on tosiaan sillä tavalla, että kun tuosta vyöntää eteenpäin ja vetää, niin tämä lähtee irti. Siellä on sellaiset klipsit. Ja sama homma, että sitten kun mä laitoin sen takaisin, niin painan näin ja sitten työnnän tuonne taakse, niin siellä kuuluu semmoinen kliksahdus. Se toimii. Nyt mulla on hakku latauksessa. Se ottaa 12.61, se nousee sieltä koko ajan. Se varmaan tuossa valojen testauksessa, niin sinä aikana pääsi vähän tyhjäksi. Mä varmaan sen kohta, kun mä teen pienen koeajon, niin mä teen niin, että mä varmaan otan tuon apukäynnistimen siihen, niin mä varmistan, että mulla on siellä riittävästi virtaa. Sitten mä jätän sen yöksi lataukseen. Täällä pitäisi olla kaikki. Mä laskin auton alas. Hommat pitäisi olla valmiina. Tonne jää vielä toi yksi sulake. Noniin, se putosi sinne johonkin penkin väliin. Kiva. Ja noilla putkilla mä painoin jarru, niin se pysyy kiinni, mutta ei mitään, hei, mä jatkan täällä hommia, niin käyn pienellä koeajolla ja sitten seuraavaa kuvaa on varmaan sieltä konttorilta sitten, niin katsotaan kuin meidän käy. Näyttää, että toi nopeusmittarikin nyt toimii, loistava homma. That was easy. Jaha, ympäristöhaitta. Joo, nyt mulla on kuulkaa tuore katsastustodistus tässä kädessä. Me tehtiin itse asiassa niin, että pojat kun on kesälomalla, niin pojat kävi auton katsastaa sillä aikaa, kun mä olin töissä. Ja pitivät mut sitten ajan tasalla ja tässä on tosiaan toi katsastustodistus, niin mennään tuonne tallin puolelle katsomaan, että mikä oli tuomio tällä kertaa. Mutta niin kuin tuossa introssa alussa olikin, niin täällä lukee tosiaan, että ympäristöhaitta. Niin kuin sanoin, niin korjaus, kehotus, ympäristöhaitat, öljyvuodot, mutta onneksi tadaa, hyväksytty. Mä olen niin helpottunut. Toki tuossa illalla tosiaan niin tein pirun pitkään puoleen yöhön asti töitä, taistelin niiden valojen kanssa, mutta ne kaikki toimi. Tämä vähän unohdin viimeksi muistaakseni, niin kun tämä on korjaamatta, niin pyyhkäsin vähän rätillä, niin ei tullut, mutta nyt kun ei ollut rätillä pyyhkässä, niin tuli heti korjauskehotus, niin se on todennäköisesti se turpon paluletku, mikä siellä vuotaa, mutta se täytyy nyt 18.8. mennessä korjata toi öljyvuoto, no worries, tulee kontenttia siis, mutta jos katsotaan viimeksi osa teistä vähän noita iskaritestejä
niin arvosteli tai sanotaanko niin, että asetti ne tulokset kyseenalaisiksi, niin minäkin teen. No täällä näkee, että ero alkaa jo jonkun verran olla, mutta mulla olisikin tarkoitus, tuossa olisi pitäisi tehdä vähän tuota alustaa uusiksi. Täytyy katsoa, että jos siellä löytyisi joku yritys vaikka yhteistyökumppaniksi, mulla on yksi jo mielessä, niin mutta täytyy katsoa sitten, että saisi alustan tehtyä uudestaan siihen. Jarrut, joita mä jännitin kaikista eniten, niin kattokaa, hämmentävää, etuakselilla ei mitään eroa, taka-akselilla aika pieni ero, että itse asiassa vasen otti huonommin, no se oli se, jossa se vähän takeltelee se että pitää ne jarrukin laittaa nyt oikein kunnolla, ja seisontajarrus oli 38% ero, että se oikea, joka hiukan huonommin otti kiinni, niin kyllä se sitten vaikka se ylös asti veti, niin kyllä sinne ero tuli, mutta vielä toleranssis aika hyvin. Ja päästöt, nyt en muista, että missä tasossa nämä pitäisi olla, mutta nyt pitää muistaa, että tuossa on sitten se niin, Marteliuksen putkisto, ja siellä on se kisakatti, se oli se eniten suodattava, kun mä silloin sanoin, että se mulla on katukäyttöön, niin se meni nyt läpitte päästöistä, ei mitään ongelmaa, että tosiaan toi öljyvuoto pitää hoitaa, niin taas on tonne, missä täällä oli, tuolla, niin taas on vuoden verran ajoaikaa, ja nyt mulla on toi vanha putkisto, mä olen sitä säästänyt ihan just sen takia, että siinä on muuten katalysaattorikin on tallessa, ihan hyvä putkisto, katti näkyy tuolla, niin jos joku on kiinnostunut sitä ostamaan, niin mulla olisi nyt ehjä noin 940 turboniputkisto tuolla tarpeettomana, voin siitä edukkaasti luopua, kattikin löytyy, mutta voi olla, että jos ei siitä ole kukaan kiinnostunut, niin laitan katin kierrätykseen ja putket sitten metallin keräykseen, mutta hei, loistava homma, täällä on 940 on nyt katsastettu ja se on valmis tien päälle, niin muista pistää tälle videolle peukkua, siitä on valtavasti apua ja kommenttia tonne alakertaan, omat katsastuskokemuksesi kiinnostaa kovasti, ja jos et ole kanava laittanut tilaukseen, niin muuta kuin laita kanava tilaukseen ja muista soittaa kelloa, niin tiedät milloin näitä Hansin tallin uusia videoita tulee. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi!